Ja näin, eli nyt nopea ohjeistus siihen, että miten saa tietokoneen kuvaa näkymään tykille, jos tietokone on hävittänyt sen tykin täältä jostakin syystä. Eli olette tässä työpöydällä, niin tässä painatte hiiren oikeaa näppäintä ja sitten täältä tämä Catalyst Control Centeri. Noin, pitäisi tämmönen näyttö siihen ilmaantua. Ja sitten täältä näin painetaan tätä seuraavaa. Näin, ja sitten jatka. Ja sitten tässä näin pitäisi nyt lukea joko analoginen näyttö, tai sitten siinä lukee jotakin Epsonista. Mutta kuitenkin tämä pitäisi täältä valita tämä kohta. Ja sen jälkeen seuraava. Ja täältä valitaan klooni. Eli tekee samanlaisen näytön tykille kuin mitä tässä tietokoneen näytöllä. Ja sitten täältä seuraava. Ja lopeta. Ja tästä voi sitten vielä poistua. Eli näin yksinkertaista pitäisi olla. Jos tulee ongelmia, niin sitten ottaa yhteyttä minuun. Kiitos.